No niin, moro moro taas kaikille sinne ruutujen toiselle puolelle. Nimi on Mikke ja mä toivotan teidät kaikki oikein lämpimästi. Tervetulleeksi jälleen seuraamaan uutta jaksoa Outer Wilds Echoes of the Eye DLC:tä. Viimeksi aika hyvää progressia saatiin aikaan. Meillä on selkeät nyt 3 matkakohdetta siellä varjo maailmassa, jonne meidän täytyy mennä, josta todennäköisesti luulisi, että löydetään jokaisesta yksi koodi. Tai se semmonen, no koodi kyllä, jolla saadaan sit se vaultti auki. Ja tää on mua pitänyt aika kovin pitänyt mua valveilla, ei öisin ehkä, tai siis olen miettinyt tätä aika paljon, tätä, että mikä tässä on niinku homman nimi. Ja mulla on tässä semmonen pieni teoria, joka mä voisin tässä teidän kanssa jakaa, että mitä tässä niinku näiden pöllöihmisten kanssa tapahtuu, tai on tapahtunut, kun tulin asiaa niinku tulin miettineeksi. Niin okei, ne tuli tänne tällä Strangerillä, ne samalla tavalla löysi sen Eye of the Universe-signaalin, ja ne tuli tänne etsimään. Ja sitten ne tajusi, että se signaali on, ne on tehnyt kauheasti hommaa täällä sen tutkimiseksi ja alkanut sitä worshippaamaan ja kaikkea. Mut sitten onkin hokannut jollakin tavalla, että jotain siihen silmään liittyvää on niinku pahaa. Siinä on jotain pahaa. Ja sitten ne on kaiken mitä ne siitä on tehnyt, niin ne on niinku hävittänyt ja polttanut ja kaikkea. Että kukaan ei sitä löytäisi. Ja ne on jotenkin sen siihen silmään tai siihen pahuuteen liittyvän asian ne on sulkenut jotenkin sinne vaultin sisälle. Ja sitten ne on tosiaan hävittänyt kaikki johtolangat ja todisteet mahdollisimman hyvin, että kukaan ei koskaan niinku pääsisi. Kukaan ei koskaan pääsisi niinku uudestaan tutkimaan, mitä me tässä koko ajan toki tehdään. Ja mä mietin, että mitä nämä on nämä niinku pöllöihmisten ruumiit tässä. Niin tämähän on siis, ne on, koska siinä ne näki, että mitä tässä, mä oon koko ajan kuvitellut, että kun mä tässä nukahdetaan näin, ja sitten kun herätään, niin mä oon jotenkin mieltänyt sen silleen, että me tullaan johonkin niinku just johonkin rinnakkaistodellisuuteen tai johonkin eri maailmaan, mutta tämähän on niinku käytännössä vaan unimaailma, siis mähän nukun. Eihän mä itse niinku fyysisesti mihinkään teleporttaa, vaan mä oon unessa. Niinku mä oon en tiedä onko tää niinku, ei tää välttämättä niinku perinteinen uni sinänsä ole, mutta siis joku jonkunlainen unimaailma, missä ollaan. Niin se on varmaan se juttu. Ja sen takia, niillä jotenkin ei oo pääsyä niillä pöllöihmisillä on ollut pääsyä takaisin niiden kotipaikkaan, niin ne on tehnyt tämän unimaailman, tai tämän maailman jotenkin niinku sen takia, että niillä olisi joku pääsy niinku mahdollisimman samankaltaiseen maailmaan, mikä niiden oma on. Niin tää on jokulainen unireplika siitä niiden omasta maailmastansa. Ja siinä yksi niinku varmaan kronologisessa järjestyksessä viimeisimpiä niinkö semmosia esityksiä tai reelejä tai semmosia, niin on se, missä ne oli tosi surullisia, ja sitten ne kaikki meni siihen ympyrään, justiinsa ne meni tähän ympyrään, tai sinne alas, ne meni kaikki siihen ympyrään lanterneilla, ja sitten ne kaikki nukahti, niin ne on jääneet tänne, niinkö, ne on jotenkin edesmenneet, tai kuihtuneet pois tuolla meidän niinku fyysisessä maailmassa, mutta ne on jotenkin tänne niinku, ne on paennut jotenkin lopullisesti tänne niiden unimaailmaan tai jotain. Jotenkin niillä ei oo jostain syystä pääsyä takaisin niiden kotimaailmaan. Mä en tiedä miksi. Mut joo, siinä on mun toistaiseksi siinä mun teoria. Toivottavasti nautitte siitä. Nyt päästään pelaamaan. Eli mä tulin tänne tää olisi joku Grove, metsä, paikka, mikä onkaan. Niin mä en tästä tarkalleen ottaen muista, että mikä täällä oli se vihje, että niinku mihin täällä mun pitää niinku mennä. Mun pitäisi varmaan jotenkin saada katsottua ne slideshow-tyylin netistä tai jostain löytää ne uudestaan, että mä saisin sen vihjeen
löydettyä. Tota, no täällä on jotkut tikapuut jonnekin, mutta mun mielestä mä oon täällä käynyt kyllä. Joskus. Joo, tässä selvästi olisi joku varmaan joku silta, vai et, ei tässä mitään näkymätöntä siltaa ole. Ei varmaan. En mä oikein tiedä. Mä mietin, että onkohan... Kun mun mielestä mä oon täällä tutkinut kaiken mahdollisen, mitä mä vaan niinku pystyn tutkia. Kaiketi. Mun pitäis varmaan tosiaan pitäis löytää ne diaesitykset uudestaan ja ne mun pitäis kattoa, jotta mä löytäsin reitin. Mutta ei tää kyllä yhtään sen, vaikka täällä ei... Mut kun mä mietin sitä, että onko täällä sitten niitä tota... Kun mä en oo mitään pöllöihmisiä täällä siis unimaailmassa nähny. Paitsi se yksi, minkä varjon mä näen siellä rakennuksessa. Mihin mä en päässyt silloin aiemmassa jaksossa. Niin tota... Mä mietin, että täällä kai pitäis olla ne, jos tuo mun teoria pitäis paikkansa ainakin osittain. Niin kai niiden pöllöihmisten pitäis täällä olla. Mä en oo vaan nyt niinku jostain syystä ainoaseenkaan niistä törmännyt. Mikä on ehkä hyvä juttu, koska mä en haluaisi törmätä pöllöihmisiin. Se on jotenkin pelottavaa turhan mun mielestä. Mistäkään mä löytäisinkö mä, koska mä vaan haluaisin nähdä tota, kun tuo... Onko mä käynyt tuolla? Ops, melkein kastelin mun lampun. En halua kastella lampua. Tota, tästä mä saan kutsuttua sen kyllä sen... Eikö tästä mä saan avattua oven? Eiku jaa, extinguish, joo. Tota... No... Mennään nyt, tota... Tämän paikan mä mun mielestä... Mut tässä... jos katsotaan sitä aluksen logia, niin tämä, täällä paikassa on vielä niinku juttuja, mitä mulla on tutkimatta. Tässä oli vaan penkki, eiks ollu joo? Ja tossa on semmonen laituri. Pääsenkö mä sillä niinku veneellä täällä mihinkään? Silloin kun mä ekan kerran täällä kävin, niin mä en tiennyt tämän mestan näitä sääntöjä vielä hirveän hyvin. Että miten täällä asiat toimii. Niin jos mä oon täällä, se on tosi suuri chance, että mä täällä oisin jotain missannut. Tällä mä kutsun sen veneen. Mut mä en tiedä, pääsenkö mä sillä veneellä täällä mihinkään. Mä nyt voin koittaa. Come here, boat. Koska täällä, niitä oli kolme niitä slideshow-riiliä. Yhdessä niistä se oli se, tota, mikä ei ollut täällä, se oli siellä, no vaikee selittää. Voinko tätä, miksi tässä on vaan tämmönen yksi? Mä enkä voi pysäyttää tätä ollenkaan. Eteenpäin vaan. Tota... Tällä mä en pääse kai tonne toiselle puolelle. Ja tätä ei voi pysäyttää. Mitäs mä sammutan tästä kaikki kynttilät? Se lopettaa toimintansa. No joo, olisi pitänyt ehkä arvata. Okei. Löytäisinkö mä netistä jostain ne slideshot, koska mä en jaksa sitä ja sitten vaivaa, että mä kävin sinne oikeesti jostain katsomassa. Mäpä yritän etsiä. Okei, mä ne slide-readit löysin, mutta tuossa ei mitään tota hirveen vankkaa niinku näyttöä oo sit paikasta, mihin mun pitää mennä. Mä koitan vielä täällä tota seikkailla ympäriinsä ja katsoa, jos mä löydän täältä alueelta jotain, kun se... Voihan se toki olla, että mun täytyy sinne alueelle löytää jostain muualta. Sekin on aina sinänsä kyllä mahdollista, mutta... Mä nyt koitan vielä ehkä pööpöillä. Löysinpä reitin. Kato, okei, no tuli täys vahinko. Okei, no selvä. Reitti found, I suppose. Okei. Se oli se varmaan se veneenpaisumus ääni vaan.
Hei! Ei kun jaa, nyt me ollaan veden alla. Mut siellä näkyy liikettä. Siellä näkyy liikettä, hei. Siellä... Oh no. Siellä on pöllöihmisiä. Pöllöihmiset on real. Oh my god. Oh no. Okei. Shit. Okei. Pöllöihmiset onkin totta. Kai. Vau, wow, tuo toimi hyvin. Okei. No mut... Mä en saa tehty yhtään mitään, jos tota, täällä on vettä, joten... Noni. Okei, täällä ollaan taas. Okei, tää nyt muuttaa vähän kaiken tavallaan, koska... Mä selvästi näin siellä liikettä. Ihan selvästi näin siellä liikettä. Joten, okei. Ja mä oon 99.9% varma, että se on pöllö kansalainen, kuka siellä tallusti. Okei. Ehkä tää onkin sitten kauhupeli after all. Oh my god. No joo, mennäänpä sinne takas ja... Se on meidän sinne pakko mennä, vaikka kuinka mua jännittäskin. Okei, täällä ollaan. Ja täällä on... Jossain täällä on pöllökansalaisia. Siellä menee. Mä luulen, että onkohan tähän avain se, että se ei saa tyyliin nähdä mua. Se ei saa nähdä... Sillä on selvästi tommonen searchlight. Okei, no... Hyvä, että mulla on sinänsä niinku tapa tunnistaa, missä ne menee. Mä toisaalta haluaisin nähdä, että mitä se tekee, jos se näkee mut. Hei. Sinä siellä. Mä en näe muutenko sun lampun. Halo? Hei. Se kävelee selvästi tämmöstä polkua. Sieltä se tulee. Hei. Se on pöllöihminen. Oh! Se näkee mut, se tulee kohti. Se näkee mut. Ei se sammuttaa valo, jos se näkee mut. Okei, Ja mä voin piilotu siltä, jos... Okei, se ei löydä mua, jos täällä on pimeetä. Oh my fucking god. Tää on aivan kammottavaa. Okei, mut mä haluun tehdä semmosen pienen social experimentin ja katsoa, mitä tapahtuu, jos se niinku... löytää mut. Okei, mä en... nyt se löys mut. Hei. Mitä sä saa mut kiinni? Okei, se oikein launchaa tolleen mua kohti. Älä syö. Se puhaltaa multa. Okei, mä vaan herään. Okei. Okei, pöllökansalaiset on real. Mä en tiedä, onks tää nyt meitsin jotain ihme hyperventilointia? Kyllä tää varmaan on. Oh my freaking god, noni. Pöllöt on olemassa, pöllöt on täällä unimaailmassa, tai ainakin yksi. Mä veikkaan, tuolla näkyy kas lamppu. Miksi mä en oo nähnyt noita aiemmin, kun mä oon täällä ollut? Onks mä vaan niin tyhmä? Varmaan. Okei, mutta tästä päästään takas ja okei. Eli, sotasuunnitelma on se, että ne hukkaa mut kyllä aika helposti, kunhan on vaan säkki pimeää. Mutta se on tosiaan ongelma sitten, että kun mä en näe itekään mitään, jos on tarpeeksi pimeetä. Ja mulla ei ole mitään käryä, mihin mun pitää mennä. Eiku wait, se slideshow muuten alkoi tästä. Se slideshow alkoi jostain tästä. Nyt ottakaa mä nopea tsekkaa tätä slideshowta. Okei, joo, se slideshow on kirjaimellisesti, se menee tähän ja tässä se näkee sen pöllökaveri, joka ottaa sen ja vie sen pois, mutta... Mihin se sen vie? Se vie sen jonnekin tänne. Okei, eli... Periaatteessa, kunhan se pöllöihminen ei vaan niinku saa mua... Okei, pöllöihminen. Sieltä se tulee. Se ei saa vaan saada mua. Mä en saa osoittaa sitä tyyliin lampulla. Ja sit se ei saa saada niinku... Mä en saa osoittaa sitä lampulla.
Ja sitten tota, se ei saa saada mua sen valokeilaan. Voi jes, tästä on pelottava. Okei, periaatteessa tänne ei pitäisi olla mitenkään kauhean vaikeeta, mutta ainut asia tosiaan, kun mä en tiedä yhtään mihin pitää mennä. Se tekee tästä pikkusen haasteellista. Kai tää vähän on tämmöstä aimlessly tota sekoilua, kunnes mä löydän oikeen suunnan. Totta, täällä on joku silta. Mä menen tänne. Täällä on vaan, ei kun tässä on vaan, tää on joku laituri. Tässä ei ole mitään. Okei, ei sitten. Siellä pöllömies tulee jostain päin. Okei, mutta se, mä näen sen kyllä pöllön kaukaa kaiketi, kunhan vaan sieltä se tulee. Okei, periaatteessa mun täytyy sulkea tää lamppukin vasta, kun mä oon ihan sen lähellä. Silloin se ei mua äkkää. Sieltä tulee toinen. Pitäisikö mun seuraa näitä pöllöjä? Olisiko siinä järkeä? Hei. Ethän sä tee mitään semmoista tosi siistiä ympärikäännöstä. Ja sit sä niinku vaan spottaat mut. Voisipa pitää vielä täällä lamppua päällä. Mä voin pitää lamppua päällä näin kauan, näin niinku lähellä sitä. Mihin se menee? What the fuck? Okei. Mäpä seuraan sua. Onneksi se on vissi ihan järkyttävä huono kuulo. Mutta okei, hyvä, sinänsä hyvä tietää, että ainut mitä tapahtuu, jos toi saa mut kiinni, niin mä vaan niinku, se vaan puhaltaa tän mun niinku puhaltaa mun valon sammuksiin. Sit kuuluu kauhean creepy musa. Ja se varjo näyttää aika omituiset tossa katossa. Tää on ihan hirveetä. Et huomaa mua? Ethän? Joo, tää on se terassi, mihin ne meni, mihin ne menee nää pöllö. Okei, sehän, se näkee, näkeekö se mut? Perse! Okei, nyt tota... Mä yritän päästä tänne ehjin nahoin. Kauhea täällä on hirveä tää musa. Se kuuluu täältä talosta. Hello? Siellä seisoo pöllöihminen mua vastassa. Sieltä tulee seuraava. Ei ketkä, oliko toi muuten se verenpaisumusääni? Loppuuks mulla niinku aika taas kesken? Joo, okei, loppu. Hittolainen. Mut miten mä... Eikö, ootapas nyt muu. Nuo kaikki pöllötkin katoaa. Kaikki pöllöt pikkusen, koska nekin on täällä veden alla, kun tuo liekki sammuu tässä. Se keskellä oleva liekki, kun se sammuu, niin silloin niinku... Me kaikki periaatteessa, jotka täällä ollaan, niin me niinku kadotaan. Joten... Hetkinen, mä keksin. Täällä on se, ainakin tuolla on se, on tämmönen rakennus, joka ei mene veden varaa missään vaiheessa. Niin sieltä, joo, tuolta mä sillä lautalla tuun. No niin, mulla on suunnitelma. Mä en katoa sieltä, mutta ne pöllöt katoaa. Joten sitten mä pystyn siellä mennä. Koska, eikö siinä ollut siellä pöllö siellä? Se ainakin helpottuu huomattavasti toi mun homma, jos ei muuta. Joo, mäpä teen silleen. Mä en tiedä, onko mulla nyt hirveästi enää aikaa. Mulla voi olla, että mulla... No, en mä tonnekaan kyllä enää pääse, joten tota... No joo. Autas kyllä tietää, missä vaiheessa luuppii tää tapahtuu, tää vedenpaisuus.
tietäis vähän niinku miettiä ajallisesti tätä järkevästi. No, joka tapauksessa mä teen taas tosi hienon taikatempun Simsala. Noni, täällä ollaan jälleen kerran uudessa loopissa. Ja korvanappiini sain tiedon siitä, että se pato rikkoutuu 13 minuutin kohdalla loopissa. Mä laitoin tohon mulle sekuntikellon menemään, että mä tiedän suurin piirtein missä mennään. Se olisi muutenkin ollut ehkä ihan hyvä näillä aiemmilla pelikerroilla, että jokulainen ajastin tähän, niin tietää about, että missä kohti loopia mennään. Mutta nämä sankarithan ei periaatteessa koskaan mene veden alle, joten meillä on kyllä täällä joku paikka, missä nää ei koskaan niinku tai että mun on pakko diilaa näiden pöllöjen kanssa jossain kohti kunnolla. Mut kyllä sekin on diilattavissa aivan aika varmasti. Ja nyt kun mä vähän ehkä liioittelin itselleni, kuinka pahoja nuo pöllöt on, koska tosiaankin mä näen ne niin jumalattoman kaukaa, kun niillä on ne valot ja kaikkea, niin eihän meillä ole mitään hätää. Nyt meidän täytyy täältä vaan löytää sitten reitti, mistä me päästään sille lautalle ja sillä päästään sitten sinne mestaan, mihin me halutaan mennä. Tällä me saadaan silta. Ja jostain täältä varmaan saadaan hissi sinne alas. Tuonne meidän siis pitää päästä. Tuolla ainakin joku hissi. Joo, tuonne hissi meidän pitää päästä. Mutta mistä sinne mennään, niin mä en muista ainakaan samaan. Eikö nyt mä tiedän itse asiassa? Joo, nyt mä tiedän. Kyllä, nyt mä muistan. Okei, ei, se oli alaspäin. Alaspäin pitää mennä. Mäpä hoidan meidät sinne hissille hetki pieni. Oh yeah, täällä ollaan. Se olikin ihan helppo homma. Eli nyt meillä on tässä vielä 8 minuuttia meillä on aikaa ennen kuin tulee se vedenpaisumusjuttu. Joten aikaa meillä on tässä kyllä ihan runsaasti vielä jäljellä. Tästä otetaanpa meille paatti. Yes, ja sit lähdetään kruisailemaan sinne mikä se alkumetsäpaikka nyt onkaan, missä se meidän homma täytyy hoitaa, niin tällä päästään sinne päästään kruisailemaan. Let's go! Ops, mä en oo ihan varma, ollaanko me oikeassa paikassa. Mä luulen, että me ollaan oikeassa paikassa. Mulla on suuri... Kyllä, ollaan oikeassa paikassa. Jes, nyt pitää vaan pitää mennä sinne pöllömestaan. Paitsi tää ovi on kiinni. Perse, mun olisi pitänyt mennä toi avaamaan. Voi hittolainen, en mä nyt sinne pääse. Aa, mulla meni kallisarvosta aikaa hukkaa. Shit. Mä olis pitänyt eka tulla tänne avaahan toi ovi. Oh, damn it. Redo. Ovi on auki. No niin, sit täytyy vaan seilaa tonne. Ei mitään, aikaa on. No niin, sit mennään tänne ja koitetaan taas löytää tiemme sinne hissille ja lautalle ja niin poispäin. Oh yeah. Ja meillä on vielä... Montas minuuttia tässä on meillä aikaa? Meillä on vielä 4 minuuttia aikaa ennen kuin tulee iso aalto. Ja joten koitetaan ehtiä sinne oikeaan mestaan ennen kuin se tapahtuu. No niin, meidän pitäisi olla oikeassa paikassa ja nyt meille täällä pitäisi jopa olla ovi auki kaiken järjen mukaan. Itsellemme sen avasimme, kyllä. Joten nyt meillä on about 2,5 minsaa aikaa. Se pitäisi olla varmaan ihan aika lailla täydellisesti varmaan siihen, että me saadaan seurattua yhtä niistä. Mihin mun piti mennä? Tuolla. Se pitäisi olla ihan hyvin, että me saadaan seurattua yhtä niistä pöllökansalaisista. Ja sitten saadaan nähdä, kun ne katoaa, kun tuhka tuulee. Heti kun mä tätä spotataan, missä semmonen menee. Siellä tulee meidän stalkattava yksilö. Koska mä en varmaan löydä sinne mestaan ilman, niin tuo saa meidät sinne johdattaa. Okei.
katsotaan mitä pitäisi parin minuutin päästä sitten tapahtuu. Let's see, lähdetään tota, lähdetään seuraamaan. Okei, aletaan olla täällä talolla. Sen pitäisi tapahtua ihan kohta sen kaiken järjen mukaan. Jos mun kello on oikeassa, niin kohta pitäisi tapahtua. Mennään piiloon, ettei se meitä spottaa. Noin, sieltä kuului. Ja nyt pitäisi näiden kadota kai. Joo. Onks täällä enää ketään? Ja tän pitäis olla vissiin feikki tai jotain. Se käveli tästä läpi, eikö kävelly? Mä en tiedä uskallanko mä vaan vetää tästä niinku kasuaalisti läpi. Se vaan meni juoksi siitä läpi, tota... Onks se play? Varmaa! Se oli se play. Ja nyt tulee vedenpaisumus munkin luo. Mut sen ei pitäisi vaikuttaa metsiin mitenkään. Okei, mihinköhän, mihinköhän tää vie? Syvälle maanalle. Uusi soundtrack. Uusi soundtrack, okei, okei. Täällä on nää näiden, täällä on joku salainen arkisto. Mä voin katsoa täällä jotain, okei. Mut tää näyttäisi olevan se, mitä me ollaan täällä hakemassa. Paitsi, että ei, koska tuokin on poltettu. No tonne mä en pääse. Okei, mikäköhän... Mitäköhän mä oon täällä tekemässä? No siis, mä voin laittaa tohon artifaktin. No mulla on tässä saatavilla sitten kaksi slide reelia, mikä voin tsekkaa. Okei. No katsotaan nää. Tää kertoo niiden kotiplaneetasta. Tai jotain. Eye of the Universe tekee brrm brrm, lähettää signaalin. Ja sit nää täällä. Tää, mä oon nähnyt tämän jo. Paitsi, onko mä nähnyt tästä tyyliin pätkät vaan. Joo, mä oon tämän nähnyt, ne kaikki ihmettelee sitä ja sitten ne... Eikö ne, tätä mä en oo nähnytkään, ollenkaan. Ne hakkaa niiden kaikki metsät, niin ne tuhoaa niiden kotiplaneetaa, että ne saa rakennettua ton niiden aluksen. Okei, ja sitten ne on täällä. Joo, mä oon nähnyt tästä niinku osan, mä en oo nähnyt kaikkea. Okei, no tota, sit mulla on vielä yksi katsottavana, please, anna mulle tota tosi vital informaatioa, jota mä voin käyttää seikkailussani. Noniin, eli... tää on joku simulaatio. Joo, joo. Ne on tehnyt tommoset kyllä. Okei, eli tässä on niinku... No on latausajat näiden niinku mestojen välillä. Ja jos mä hyppään pois siinä niinku niiden välissä, niin se mä tipun jotenkin simulaatiosta systeemistä pois. Okei. No se on iso vihje. Mut täällä ei mulle muuta oo. Eihän. Koska no tää nyt on taas, tää nyt on poltettu, tästä mä en saa mitään irti. Paska keissi, en saanut mitään koodia. Okei, mut tuo on aika iso. Onko mulla... Mulla on vielä jonkun verran aikaa ennen kuin luuppi menee rikki, joten mulla on ehkä aikaa testata tätä teoriaa. Mäpä sammutan täältä itseni, hienosti, ja mennään saman tien takaisin nukkumaan. Mä haluun päästä vaan sille lautalle. Ja mä haluun päästä niiden tota... Niiden mestojen väliseen siihen latausaikaan ja hypätä silloin pois. Se on se juttu, mitä mä nyt haluan kokeilla, joten nyt meidän täytyy... Okei, no nyt mä oon tehnyt sen reitin valmiiksi, mutta mä meen tota nyt pitää mennä tonne hissille.
Hissille pitää mennä taas, mutta nyt sinne reitti toki ei ole niin... ei ole niin kaameen pitkä. Täältä vaan nyt juostaan, kun tuo silta ollaan saatu tehtyä, niin tää ei ole temppu eikä mikään. Anteeksi. Siinä on. Paitsi että se hissi on itseasiassa al... mä voin kutsua sen tästä ylös. Mä voin kutsua sen ylös, okei. Ei olla kusessa. Voin kutsua sen ylös, enkä voikin. Voin. Kyllä. Ah, ihanaa, okei. Mä jo ajattelin, että mä en pääse sinne. Meillä on nyt joku, eikö se ollut 22 minaa vai 21 minaa tää luuppi? Meillä on tässä kumminkin vähän aikaa vielä ennen kuin kaikki menee paskaksi. Mä toivon ottaa sen verran aikaa, että mä en tutkii kaiken mitä siellä ikinä on tutkittavanakaan, että ei jää mitenkään typerästi kesken, kun sit pitää mennä uudessa luupissa, mutta ei sekään toki ei ole mikään suuri menetys tai hävikki. Joo, tää on näiden joku tämmönen simulaatio maailma ja sen takia ne on tää, koska niillä ei oo kotia enää niillä pöllöillä. Ne on tuhannut niiden kodin, että ne sai rakennettua tämän tämän ihme laitoksen. Se on sitten, nyt siinä on järkeä siinä mun teoriassa, että minkä takia ne ei voi palata ja minkä takia ne on kauhean surullisia. Mutta okei, nyt mennään tänne. Nyt on pimeätä, hypätään pois. What? Oh! Nyt mä oon niinkö simulaatio ulkopuolella tai jotain. Okei. Mihin kaikkialla mä voin täällä niinku nyt mennä? Mä voin mennä vaan tänne, mikä tää paikkaa? Mun ei tarvi tietää sitä koodia! Aa, mä voin täältä vaan, mut nythän mä oon... Onko mä nyt niinku taas täällä simulaatio sisällä? Täältä mä voin ainakin mennä tämän yhden laittahan tänne. Tämän... Eikö tekehän mitä mä voin mennä tekemään? Joo, en mä tarvi mitään ihme koodia. Okei! Okei! Ja nyt siitä on yksi tommonen pois. Mä vaan sammutin sen, että... Niin en mä... Toki mä voisin tarvita sen koodin, mutta se ei oo niinku tarpeellista välttämättä. Nyt se on enää kahdella kiinni. Okei! Iso! Mut nyt mä luulen, että nyt myös mä tipahan tänne, mä en pääse enää tonne takas tonne ihme... simulaation ns. Ulkopuolelle. Joo, nyt käy näin. Okei! Huge! Selvä! Päästiin taas tosi paljon eteenpäin. Ja nyt mä luulen, että sen verran tässä ollaan taas hakattu, niin tää voisi olla... Tällä kertaa tässä luuppikin alkaa lähennellä taas loppuaan. Joten... Mä en tiedä, haluanko mä lähteä tutkimaan niitä kahta muuta liidiä, vai haluanko mä mennä uudestaan sen simulaation ulkopuolelle, tai sen varjomaailman ulkopuolelle, ja koittaa löytää sitä kautta jotain muuta. Ehkä mä lähden tutkimaan niitä toisia, jos tulee joku umpikuja, niin mä tiedän mihin palata. Joten, suunta on selkeä, kiitti kaikille, kun taas olitte mukana. Nähdään sitten seuraavan videon parissa, mikä ikinä siinä näkää, milloin kiinni se tuleekaan. Se on sitten, näkemisiin.